Minä olen Nykäsen Jaakko, Rantasalmella ollaan ja meillä on tämmöinen maatalousyhtymä Roppola ja tässä on 2 omistajia, minä ja minun veli. Että ollaan 6 vuotta tätä pyöritelty nyt. Meillä on viljelyssä tällä hetkellä nurmikasvit pääkasvina, koska meillä on kotieläintila ja on lypsy- ja lihakarjatuotanto ja sitten on viljaa, normaali ohra, vehnäkaura ja kaikki sato korjataan eläinten oman karjan ruuaksi. Pelto on tällä hetkellä joku 700. Me on ajettu semmoista 200–300 tuntia, 200–300 tunnin välein vuoteen on tää käyttöaste tällä ollut. Ajomäärä on ollut aika rankka, niin nyt on tänä vuonna tullut meille tämmönen 7-metrinen Kivi-Pekka uusi. Tässä on karhottimet on 6-metrisestä vissiin ja sitten tässä on tää Flextrumi ja kyllähän tästä firmasta yleensä aina on saanut vähän semmoisen kuin toivotaan ja me on tämmöistä toivottu. Tää taitaa olla nyt järjestysnumerossa meillä niin 5. uusi Kivi-Pekka 20 vuoden aikana. Tai 6. Tää oli se edellinen, oli se 7-metrinen kansa, oli tämmönen, sillä ajettiin se nyt 4 vuotta, 5 vuotta ja sitten suuren käyttöasteen takia, niin sen takia vaihdettiin sitten uudempaan tämä. Ja nyt sitten otettiin tää leveämpi malli, että tällä leveämmällä haetaan sitten vähempi ajokertoja ja isompaa. Ja kyllähän se suurin on tässä 7-metrisessä, niihin, kun on niitä 5-metrisiäkin ollut, niin tuo isompi syöttökita, että se 3–40 senttiä leveämpi ja enemmän piikkejä ja nuo vahvat piikit, niin sitä ei tarvitse sitä remonttia sitten niin paljon tehdä. Ja sitten kerää isot ja pienet kivet, että ne pienetkään ei jää sinne peltoon, joka on nurmiviljelyssä tosi tärkeää, että ne ei jää sinne pintaan pyörimään sitten nurmimassa sekkaan. Kyllähän mä näkisin tämän Kivi-Pekan suurimpana etuna muihin ja tähän käyttämiseen, niin ehdottomasti tämä nivelakselin käyttö. Mekaaninen voimansiirto, kun sillä pystyy sitten hieman vauhdittamaan sitä sääjettävällä kierrosalueella ajamaan sitä kiven keräystä, niin se erilaisen kivimäärän mukaan niin pystyy sitä ajonopeutta suurentamaan, että päästään semmoisilla hyvin vähäkivisillä alueilla aika isoihinkin tuntisaavutuksiin. Ja sitten tässä 7-metrisessä, kun on tuo iso tuo kontti ja varsinkin semmoisilla pienillä kiveillä se tulee tosi täyteen. Että perus säädöt ja ajokäyttö ja huollot on helppo tehdä, että nytkin tänä vuonna, vaikka nyt oli jo 6. kone, niin koko työntekijäkaarti kävi kaikki käyttäjäkoulutukset. Sillä lailla sitten on kaikille se huolto ja muu tuttua. Ja tietysti meillä on niin lyhyt matka tehtaalle, että jos jotakin tarvitaan, niin aina saapi apua. Yleensä aina hyvin kyllä palautteeseen otetaan kiinni. Ja joskus on jotakin ollut kiinni, sitten on kyllä aina tultu auttamaankin, jos on jotakin huoltoja. Kaikille, kellä vähänkin kiviä on ja ei löydy sitä mukavaa emänteä, joka niitä kerree, eikä anoppia, niin sitten se on pakko ostaa kivikone. Ei kai siinä, että kyllähän se on ihan pelastus.